No niin, tuolla taustalla männikössä näkyy tuo Kaira-kone. Nyt on maaperän läpi päästy sitten tuota kallioon ja kalliosta on tätä näytepätkää kairattu ja niitä on nyt tässä laatikoissa. Timo Ruskeen, niin mitäs nyt mielenkiintoista näistä löytyy? No näistähän löytyy vaikka mitä. Ensinnäkin se, että tässä oli maapeitteitä tuommoinen 30 metriä, ja joka on täällä aika tyypillistä, aika vähän itse asiassa, mutta että aika haastavaa kairaukselle yleensä. Mutta se, mikä meitä eniten täällä kiinnostaa, mitä me on etsitty, niin on tämä, että meillä on kalliossa paljon rakoilua. Niin se on melkein pieninä pätkinä tuo näyte, eli siellä on niinku tosi tiheessä näitä rakoja. Kyllä, ja ne on eri suuntaisia, eli ne muodostaa tämmöisen yhtenäisen verkoston. Ja se, että ne on tässä niin kuin näin ruosteisia, kun täällä ehkä näkyy, niin osoittaa sen, että tässä on selvästi hapellista, tuommoista tuoretta, makeata vettä liikkunut paljon ja liikkuu paljon. Pinnat on hyvin rapautuneita ja se jatkuu itse asiassa tänne aika alaskin, yli 50 metriä, että siinä vähintään. Eli käytännössä tämä nyt sitten selittää, että miten niin kuin tuolla kallioperässäkin täällä se pohjaveden liike voi olla aika isoa, tai että siellä on paljon vettä ja se liikkuu rivakasti paikasta toiseen. Tämä on just se tavoite näiden kairausten osalta, kun me tiedetään, että täällä ehkä maaperä ei ole sillä tavalla niin kuin samalla tavalla vettä johtava kuin tuolla päämuodostumassa. Niin haluttiin selvittää, että toimiko tämä kallio kuitenkin sitten kanavana, että tuolta laajalta muodostumisalueelta tuolta lännestä, että pääseekö vesi sitä kautta tulemaan tänne vedenottamoiden suuntaan. Ja kyllä nämä osoittaa ja nämä alustavat pumppaukset, koepumppaukset myös, että kyllä täällä vettä on ruusasta. Joo, vettä riittää. Vettä riittää.